Hei hei hei! Nimi on Valerian ja tää on Lanttucraft-serveri. Lanttucraft on kasa kavereita, jotka pelaa mudatussa Minecraft-maailmassa. Ja kuten näkyy, joulu on tullut. Kaikki meidän kirstut on näköjään joulupaketteja, lahjapaketteja, jotain sellaisia kuitenkin. Ja tällä serverillä meillä on noin 80 uutta biomia, kuten taustalta näkyy. Ja satunnaisesti generoituja rakennuksia, joista voi luuttia ja joita voi asuttaa. Tämä serveri aloitti viime lauantai-ehtoolla ja aloitus striimattiin tonne Switchin puolella sekä seuraava aamun sähläilyt. Ja koska mä en ole striimata Lanttucraftissa vaan lauantaisin ja sunnuntaisin, katsotaan jatkauko se kuinka pitkään, niin välillä jää paljon välistä, mitä te ette näe. Niin tässä nyt sitten on muutama video tulee aina tälleen niin kuin kerran viikossa, mitä tapahtuu viikon aikana striimien välillä, koska täällä tapahtuu paljon sinä aikana, kun te ette näe. Ensimmäiseksi niille, jotka ei striimiä olleet seuraamassa viime viikonloppuna, eivätkä jaksa tai jouda maratonata monen tunnin tallenteita Switchistä läpi, niin katsotaan mitä me saatiin aikaiseksi. Mitä sä sieltä etit? Marjoja. Sinisiä blueberries. Löysin mustikoita. Sinisiä blueberries. Ja. Ei mulla on nyt ollut pitkään joku niin kuin halu tehdä viemäreitä. Ja juovesi on ollut se niin kuin the thing to go. Niin. Mut hei, jos mun hahmo näyttää tältä, niin mitä sä oletat? Nyt löytyi se mitä mä etsin. Nyt mä etin täältä sopivan kohan vaan mihin talo. Talo. The beginning of the empire. Hys. Kun te olette kärryillä siitä, mitä viimeksi saatiin aikaiseksi, niin tässä jaksossa me viimeistellään meidän aloituspeissi päärakennukseneen sekä sen ympäristöä. Mahdollisesti käydään tutkimassa vähän netriä ja toivotaan, että löydetään kvartsia. Me tarvitaan aika paljon kvartsia redstone-juttuihin. Todella paljon kvartsia. Todella paljon kvartsia. Elikkäs, meidän peissin tyyli on tosiaan aasialainen. Ja kuten näkyy, niin meillä on ollut vieraita. Me löyttiin jopa koira meille. Niitä on täällä vähän ympäristössä, mutta ne katoaa vähän tuonne heinikon pariin. Alright, eli me saatiin tosiaan meidän enchanting-piste valmiiksi. Meillä on jopa pieni määrä lapisia kertynyt ja vähän erinäköisiä kirjojakin löytyy jo. Ja sitten me rakennettiin jo portaat kakkoskerrokseen, mutta kakkoskerros on vielä vähän paljas. Toisin kuin tuossa striimissä, niin me vaihdettiin lattia myöhemmin täysblokeista niin half-slabeihin. Ja tää on vaan sen takia, että meidän valaisua ei tarvitse miettiä sitten niin paljon. Mä mietin, että nyt tehtäisiin terassi ympärille. Mä ajattelin, kun tää oli ihan kiva tämmönen, niin jatkettaisiin sitä koko talon ympäri. Mä oon vähän tänne jo mittaillutkin, että se tulisi tähän kohti apauttirallaa. Ja jatkus vielä täältä. Ja... ai niin. Mä joudun tosiaan poistaa kaikki nää. Ja mä oon vasta saanut nää aseteltua. Ja siivottua. Ainakin hyvä puoli on se, että meillä on paljon materiaalia, mistä työstää, mutta nyt on pakko siirtyä. Tästä tulee menee hetki. Nähdään. Kas niin. Terassi on valmis ja seuraavaksi tarvitsee tehdä talon toinen kerros. Ai niin. Unohdin aikaisemmin näyttää, että kasasin vähän edellisen striimin jälkeen kellariin, johon ajattelin ottaa Nether-portaalin. Tehdään se kohta, mutta ensin katsotaan toinen kerros. Elikkäs, mun ajatus tästä toisesta kerroksesta on se, että tänne tulee niin kuin lähinnä sänky, jos me käydään nukkumassa öitä pois. Ja muuten tulee sitten muutama armor stand, johon tulee vara-armorit ja sitten tästä tulee lähinnä semmonen
paikka, mistä me vaan respawnataan, jos me kuollaan ja saadaan nopeasti kamat päälle ja voidaan jatkaa grindaamista. Mutta ja muuten tosiaan sänky, että tänne ei tule mitään varastohuonetta tai sellaista. Tästä tulee ihan vaan semmonen niin kuin respawn-piste. Ja tosiaan meidän noi ulkopilarit on vähän kauempana, niin tää yläkerta tulee rakentumaan tuohon päälle osittain. Eli tähän tulee niin kuin huoneen rajat myös sitten. Ja mä en ole vielä varma, haluanko mä nää palkit niin tolleen kuoria niin kuin tuossa alhaalla on kuorittuna. Saattaa olla, että mä teen sen ja sitten mä laitan tosiaan tähän seinät ja tulee semmoset pienet sivuhuoneet, johon tulee armor standeja ja sitä rataa. Ja sitten tulee vähän niin kuin katto tuolle terassille sitten. Alright, mut mä rakennan tän, niin palataan hetken päästä tosiaan takaisin asiaan. Ja valmista. Tää on aika syvän näköinen, jopa tästä kuvakulmasta. Alright, mennään katsoa sit sisälle, miltä sieltä näyttää. Meidän koira. Sillä voisi muuten joku keksiä nimen, heittäkäs kommentteihin ideoita. Mä lisäsin tänne tosiaan tämmöisen pienen nuotiopaikan, missä voidaan kypsentää ruuat. Pari armor standia, no ehkä laitetaan jotkut nahka-armorit varmaan. Ja yläkerrassa meillä on makuuhuone. 4 armor standia, johon tulee eri armorit. Sänky tietenkin. Ja valaistus on kaikki tuolla paperiseinä juttujen takana, joten se tulee kaikki sieltä vasta. Eli täällä on vain 2 lyhtyä katossa ja niitäkään ei välttämättä tarvitsisi olla, koska tää on tosiaan bottom slabia tääkin. Ja mä päädyin lopulta kuorimaan tosiaan nämä reunapalat. Näyttää ihan hyvältä. Ja tosiaan täällä sitten ulkoa katsottuna, niin tänne muodostuu aika tämmönen hyvä terassi, jota kävellä ympäri. Mä laitoin tänne vähän lyhtyjen valonlähteiksi ja sitten tehtiin pieni muokkaus tähän etuosaan sille, että kun sä tuut täältä ulos, niin sä voit katsoa suoraan taivaalle melkein. Sitten tehtiin tuommoinen pieni leikkaus tohon, että se näkee paremmin. Ei suuri, mutta sen verran kuitenkin, että se saa sen idean heti. Maailma avautuu. Ja osittain se ehkä johtuu siitä, että tuohon mä taidan tehdä jonkinnäköisen pakoran, niin sitten se näkyy melkein heti, kun astuu tähän niin kokonaisuudessa. Hello. Kellariin pääsee tosiaan täältä Enchanting Tablein vierestä tämmöiset pienet rappuset, että tää on miltä kellari näyttää. Mä tosiaan tein tän jo tuossa edellisen striimin jälkeen. Ja mä oon aika tyytyväinen tähän, mutta tää lattia, tää on tosiaan vuolukiveä. Se on yksi tässä biomipäkistä tullut uusi blokki. Mä ajattelin, että se sopisi tähän. Se vähän näyttää siltä, että se sopisi. Mutta toisaalta ajatus on kuitenkin, että tähän tulee netherportaali ja sitten taisi olla vähän niin kuin basalttityylistä, mutta kuitenkin enemmän tämän maailman juttu. Niin mä ajattelin, että mä vaihan vielä tän itse asiassa varmaan karnattomaan Eponilogiin. Tehdään sitten semmoinen lattiakuvio tähän. Se pitäisi olla vähän mielenkiintoisemman näköinen kuin mitä tää nyt on. Koska tää on vähän tylsä tällaisenään. Mut mä saan sen vaihtuu aika nopeasti tästä. Eli 3, 2, 1. Tää on vähän enemmän tämmönen temppelimäisempi nyt. Mikä ehkä sopii tähän tunnelmaan, mikä täällä on. Seuraavaksi me pitäisi pistää tosiaan tähän niin netherportaali. Mutta itse asiassa valaista tästä tuolta takaa vielä tää. Se ei välttämättä vaadi sitä valaisua, mutta se ehkä näyttäisi paremmalta. Näin. Mä tosiaan päädyin jättää tänne reunoille nämä vuolukivet kuitenkin. Se tuntuu sopivan siihen paremmin, että se on tuolla alla tollain. Mitä mieltä te olette? Pitäisikö nämä olla punaiset tolpat kuitenkin tässä? Vai jätetäänkö tämmöiseksi tummiksi? Tää on tosiaan kirsikkapuuta, että siitä saataisiin tämmöinen punainen, jos me haluttais. Vai onko tää parempi? Mä en ole vielä käynyt ollenkaan Netherissä täällä, eli toisin sanoen me ollaan nyt menossa ihan ensimmäistä kertaa Netheriin. Ja nyt kun pistää vaan toi portaali pystyyn, niin otan noin pois, ne oli vaan valaisemassa täällä. Noin ja Tää ei näytä vielä sopivalta. Tehdään koristeluita hieman.
Katsotaan mitä täältä tulee. Oh god. Me ollaan Soul Sand välissä näköjään heti alkuun. Tuolla on Nether. Siellä on Crimsonia ja siellä on näköjään Warped Forest kanssa joukossa. Tuolla on näköjään vähän näitä uudempia. Tää on tuskaa liikkuu täällä. Kuten näkyy, niin tosiaan Netherinkin tuli näitä uusia biomeja. Meillä on vähän enemmän. Mä en edes tiedä mikä biomi toi on, mutta näyttää mielenkiintoiselta. Päästäänkö me tätä tunnelia pitkin? Mikäs tää on? Mä haluan nähdä. Tää on Souls Room blokki. Ei mitään hajua. Alright. Glowstone Gardens. Stridereita. Hello. Ne on kyllä hienoja. Saaks näitä poimittua? Saa. Mitä nää on? Souls Room Spore Endeja. Cool. Alright. Mut mä en nyt jää tänne vielä hirveän pitkäksi aikaa. Mä en varmaan tutkisken tätä lisää ennen seuraavaa striimiäkin. Ja alright. Sä et näytä hyviltä uutisilta. Ha! Ensimmäisellä yrittämällä. Nice. Ensi kerralla tehdään striimissä tosiaan yksi farmi-idea. Lähdetään sitä toteuttaa. Mä yritän löytää kvartsia ennen sitä, että me saadaan kaikki redstone-tarvikkeet, mitä me tarvitaan. Ja eipä siinä oikeastaan muuta. Meidän talo on valmis, se on aika siistin näköinen. Se tulee tuohon varmaan thumbnailiin kanssa. Mutta seuraavaan kertaan. Moi moi!